Jos terve keskustelu puuttuu ryhmästä ja jäsenet eivät sano oikeaa mielipidettään, olemme teeskentelyn ansassa. Teeskentelyn ansa johtaa sitoutumisen puutteeseen. Ihminen välttää vastuuta, jos ei usko päätökseen. Tämä johtaa epäselvyyteen vastuissa. Kuka oikeasti vastaa mistäkin? Kokouksen jälkeen kuiskutellaan selän takana. Olipa tyhmä päätös, meinasin sanoa. Mutta mikä sitten estää sanomisen? Pohdi sitä. Onko konsensuksen vaade? Miellyttämisen kulttuurissa ei saa luoda konfliktitilannetta. Vai onko syynä vetäjän haavoittumattomuus? Hän on aina oikeassa. Vai onko kyseessä varmistamisen vaade? Konsensus on tapa varmistaa päätös. Varmistamisen kulttuurissa päätökset viivästyvät ja silloin on matkalla vaikea sitoutua. Parempi tehdä päätös selvästi ja myös korjata selvästi, jos päätös ei enää ole hyvä. Varmistamisen tarve on suuri kompastuskivi strategialle. Hyvässä ryhmässä kaikkien näkökannat ovat aidosti esillä. Aina ei oma kanta voita, mutta ainakin minua on kuultu. Silloin voin sitoutua ryhmän yhteiseen viisauteen.